No, mitä Arto, kerro vähän. No, tässä on Johannan musiikkia tehty tänään, katettu sanoja ja katsottu Johannan tekemisiä ja mietitty, miten ne menee ja leikitty välillä tuolla pomppulinnassa ja kaikki tanssipiät. Niin pidetty hauskaa tänään. Minkälainen mies on? Mikä on mies? Mies on sellainen, niin kuin minä, että mä osaan, okei, mä rajoitan Johannan tekemisiä, mä en anna Johannan tehdä, mitä sattuu, niin... No mitä nuo puheet sitten selkärangattomuudesta tämmöistä? No se on Johannan puheita, Johanna on tommonen, se selittää aina noita samoja asioita ja mun mielestä selkärangattomuus mussa, se on paska ja ohmis. Miten sä alun perin rakastut Johanna? No Johanna ja mun suhde alkoi oikeastaan vähän yli vuosi sitten vappuna Ivalos. Me oltiin samalla keikalla ja me sattui kemian kohdalle ja meillä tuli oikeastaan niinku rakkaus ekasilmäyksellä. Kumpi oli aloitteen tekijä? No ei kumpikaan oikeastaan. Meillä tuli se yksistään vaan niinku yhtä aikaa. Okei, Johannalla on tietty asia ollut miesten kanssa, se on nähnyt tiettyjä asioita, mutta sekin, okei, se on ohimenevää kaikki, että mitä se on oppinut toiset miehet. Sanoit, että kaikki on ohimenevää. Ei kaikki ole ohimenevää, rakkaus ei ole ohimenevää. Me ollaan luvattu toisille, että me ollaan papi edes luvattu, että pidetään huolta toisista kuolemaan saakka. Niin se tulee pitää. Okei, meillä on riitoja, kaikkea taas pientä, mutta ei... Okei, kaikissa parisuhteissa on jotain, mikä koskettaa molempia riitoja, mutta okei, ne on me ohimeneviä. Miten tämmöinen päivä nyt sattuu? Mitä sä tykkää tästä, että täällä on bändi, jos sun tulee laulamaan sinne pari biisiä ja katsotaan sitten vaikka kesällä tulisi jotakin hyviä keikkoja siihen. Tykkääkö sä siitä? Onko se sulle ok vai onko se sulle enemmänkin rasite? En ole toisaalta, kun ajattelen Johannan, niin kuin Johanna tykkää itse kulkea ympäri Suomea, tykkää tehdä asioita, laulaa, esiintyy. Musta on hienoa, niin kuin mä tuon Johannaa. Mä oon ylpeä Johannassa siitä, että se osaa tehdä tollaisia asioita, se uskaltaa tehdä. Harvasti ihmisestä on tohon. Sä palvot sitä. Niin, sä palvot Johanna. No niin, no kun mietän tällä, että niin, tässä on. Mä tuosta. Ja se on tässä. Oli fotuksu. Niin. Mut toisaalta kun ajattelee tällainen, että mä oon tehnyt tällaisenkin asia, tatuoinut Johannan nimen rintaa, niin mun mielestä en mä palvo, mä rakastan Johannaa. Miksi just Johanna? Johanna on... persona. Johannan persona on sellainen, mikä sopii mun kanssa yhteen. Meillä, niin kuin Johannan kanssa, toimii kemiat hirveän hyvin. Meillä on kaikki hyvin. Okei, me tapellaan välillä, mutta se, että meillä toimii sängyssä hemputi hyvin. Meillä on seksielämä tosi ihanaa. Me osataan ottaa huomioon toisemme. Kaikissa asioissa, ei pelkästään seksissä, muutenkin elämässä, että meillä on kuitenkin hirveän hyviä asiat. Okei, kaikilla ihmisillä on riitaa, mutta ei se välttämättä tarkoita sitä, että pienestä riidasta lähdetään menemään. Okei, mulla sattuu olemaan sellainen tapa, että mä häviän muutamaksi päivää, kun tapellaan, mutta okei, sekin on ohimenevä. Mihin sä häviät silloin, kun sä lähdet muutamassa päivässä? Mulla on pakoon. Vielä... Onko se pelkästään, mä lähden pakoon? Ei, no toisaalta mä oon ollut niin hirveän kauan sinkku kuitenkin, niin mun pitää saada omaa tilaa. Mutta nyt kun huomataan, niin mitä me tehdään yhdessä Johannan kanssa, meillä alkaa niin kuin toimii kaikki hyvin. Johanna rakastaa julkisuutta. Miten sinä? No toisaalta musta se on ymmärrettävää, mutta okei, mä siedän sitä, mutta en mä halua olla siellä. Toisaalta mun näkemys, Johanna saa tehdä mitä se haluaa, mutta ei mun kannalta se on niinku poissuljettu. Mä en halua olla julkisuudessa. Mikä sulla on raja, julkisuuden ja yksityisyyden raja? Onko sulla semmoista? Tietyllä tavalla niin meidän häämatka, se oli jo julkisuuden rajan
väärällä puolella. Okei, me tullaan tekemään häämatka kahdesta. Mutta sinne ei tuusi ketään muita kuin minä ja Johanna. Jos puhutaan nyt niinku fakta-asioita, sä oot asunut Ruotsissa pitkän aikaa. Joo. Miksi sä tulit takaisin Suomeen? Mun ex-vaimo, tai niinku avovaimo, halusi sitä, että mä lähden pois sieltä. Eli se oli hänen valinta. Oliko se oikea valinta? Oli. Toisaalta kun mä oon yrittänyt olla oman poikani kanssa yhteydessä, siitä ei tullut mitään. Ex-tyttöystävä eli avovaimo on ollut täysin vastaan sitä. Ja toisaalta kun se ajattelee, hänen suhteet on ollut arabeja 2 kappaletta sen jälkeen, niin kuin mun poika on suljettu sen jälkeen pois. Miten jos palataan tähän tämänpäiväiseen omaan, kun tuolla juteltiin Yllällä, jos sulla on laittautu vähän itsensä sinne ja alkoi puhumaan tosiaan näistä miehistä sitä, että miehet on sitä mitä on. Ja selkeästikin huomasin siihen, että se viittasi nimenomaan sinuun sitä. Tuntuuko se pahalta vai onko se semmoinen toisesta korvasta sisään, toisesta ulos? Ei se toisaalta, kun sä ajattelet, totta kai se, mä kuuntelen Johannaa, Johannalla on hyviä mielipiteitä, mutta ei niitäkään, okei, Johannalla on omat mielipiteensä miehistä. Ja Johannalla on tiettyjä pettymyksiä, mielipiteet on mielipiteitä. Eikä se mua muuta millään tavalla Johannaa kohtaa. Okei, Johanna tekee niitä asioita, se kertoo, toistaa itseänsä hirveästi. Se on joka toinen päivä tota samaa. No mikä se on sitten se joka toinen päivä on tätä samaa, joka toinen päivä on mitä? No Johannalla on... Onko se hyvää vai pahaa? No se on sekä että. Johannalla on hyvä puolet, huono puolet. Ihminen, kun on rakastunut, tekee asioita, punnitsee asioita edestakaisin. Ja kaikilla meillä on se sama asia, niin miehillä kuin naisilla. Silloin kun Johanna on oikein viimeisen päälle iloinen hyvällä tuulella, minkälainen se on? Maailman hieno ihminen, kaunein nainen mitä se löytyy. Se on empaattinen, antelias, kaunis mieleltä, tosi kaunis. No minkälainen sitten, jos tulee se Johannalla se vuoristoradan alakohta, minkälainen se silloin on? Minkälainen Johanna on silloin? Se puhuu pahoista asioista, negatiivisesti kaikista. Se on hirveän puhelias kaiken aikaa, niin kuin minäkin. Mutta Johannalla menee sitten taas negatiivisuuden äärirajoille. Entä kun sulla on sitten se aallonpohja? Minkälainen se on? No sitä mä en... Tu istu Arto Veera. Niin, kauan kestää. Mikä tää haarittelu nyt täällä on? Eikö ihan nyt tota... Tää syvät, Arto, kerropa vähän lyhyemmin nää asiat, kun Arto selitti liian pitkästi. Mitä mä puhun? Eikö mä oon kysynyt liian paljon.